Tervehdys ja hyvää päivää. Vai pitäisikö sanoa privet, koska 7% mun katsojista oli venäläisiä. Joten privet myös. Hei, tällä videolla esittelen nyt semmoisen helposti sidottavan pikkukalajäljitelmän, joka oli ainakin viime vuoden heinäkuussa, kävin semmoisella koskella tuolla Pohjanmaalla, niin oli erittäin toimiva ahvenille. Eli mitä me tarvitaan tähän? Me tarvitaan tietysti tämmöinen penkki. Ei ole mikään pakko olla tämmöisiä kääntyviä penkkejä. Mä sidoin monta vuotta silleen, että ei ollut mitään erikoispenkkiä, eikä tääkään mikään laatupenkki ole. Varmaan semmoisen 10-20. Hylkeen häpykarvaa tai sitten kettua. Käy sekin. Näitä nyt monenlaisia. Ja täällä on myös tämmöistä keinokuitua, mitä voi käyttää, tämmöistä valkoista. Sitten tarvitaan jonkinnäköistä semmoista tinseliä tai tommoista kimaltavaa. Mulla on täällä monenmoisia erilaisia, mutta että saadaan semmoista pientä twistiä siihen mukaan, niin voitaisiin käyttää tämmöistä. En nyt tiedä mikä tää on. Jotain pearl, wing flash pearlia tai jotain tollaista. Lyijylankaa ei ole mikään pakollinen. Mä tykkään vähän painottaa näitä vielä lisää, tällaisia pikkukalajäljitelmiä. Semmonen hauska fakta. Tiesittekö, että joihinkin tämmöisiin karvoihin, tää on viidakkokukkoa, niin tarvii sertifikaatin. Ja mulla on täällä sertifikaatti, että se on laillista tavaraa. Mielenkiintoinen juttu. En tiedä mikä karvapoliisi sitten tulee kattelee, jos niin ei ole luvat kunnossa. Joo, ja sitten viimeisenä tarvitaan koukkuja. Mahdollisimman iso koukku ehkä tällaisella pikkukalajäljitelmällä. Mä en itse asiassa muista minkä kokoisia nämä nyt on, kun mulla ei ole edes jäljellä. Olisikohan tää joku 8 tai 6, ei ole mitään sen isompaa koukkua nyt tällä kertaa tässä. Jes, eli aloitellaan silleen, että me lähdetään sitomaan tuo sidontalanka ensin tänne kiinni. Sitten tässä vaiheessa laitan yleensä sen lyijylangan sitten. Jes, mutta mä käytän nyt tätä kettua tähän duppaukseen. Lähdetään tekee se päällyssiipi siihen. Ja olisi hyvä katsoa, että se päällyssiipi nyt pitää olla se kaikista pisin. Että mikä ulottuu tuonne koukusta vielä eteenpäin. Mä laitankin sen niin kuin näin päin. Mä en laita sitä tolleen päin. Näette sitten myöhemmin, minkä takia tälleen tässä teen. Yes. Sitten leikataan tuosta tommonen rohkea tuppo. Ja tässä näitä pienempiä karvoja voi täältä vähän vedellä pois täältä. Mä yleensä teen tälleen, että se on ihan turhaa luo semmoista paksuutta tohon mun mielestä. Ei tarvi, kun ei tarvi. Ja sitten ennen kuin mä lähden asettelemaan tonne mustan päälle, niin tässä vaiheessa mä nyt laitan tän tinselin sitten. Ja tätä tinseliä voi leikata sitten myöhemmin tuolta välistä pois. Yes. No ja mä voisin itse asiassa tässä vaiheessa jo ottaa pois tuolta. No, hyvä. Yes. Sitten laitetaan tämä keltainen väri tänne alle. Mutta nyt kun puhutaan semmoista simppelistä ja nopeasta, helposta, iisistä, niin mä laitan tänne alle vaan semmoisen pienen leuan ja tuuheen sitten tuossa lopussa. Tää on muuten inhottava. Tää näyttää hyvältä aina tää perho täältä puolelta. Sitten kun sä kokoot sen tai käännät noin, niin sitten ne onkin ihan vinossa ne karvat. Se harmittaa sit. Ja nyt sitten meidän olisi tarkoitus saada tämä tänne kokoon. Nyt meillä on ton näköinen paketti täällä. Elikkä tolta se näyttää nyt täältä katsottuna. Täältä näkee kaikki virheet hyvin tästä kamerasta, mutta tässä just, että mä olisin voinut pistää vähän enemmän niin päällyssiipeä tuohon mustaa, että olisi mennyt kunnolla peittoon tuolta, mutta uskon, että se ahven ei
nyt arvostele tätä mun perhoa siellä veden alla. Se näkee vaan, että nämä värit ja että se on pikkukala. Että nam nam. Siinä se. Yes. Sitten mulla on tämmöisiä, onko tämän Teumerin tämmöisiä pikkusilmiä, niin näitä sitten laitan tähän 2 kappaleen. Nyt se on toistaiseksi ton näköinen ja tossa on ihan tommonen kunnon kuoppa. Mä monesti täytän ton kuopan, vaan sitten lakalle. Laittaa lakkaa, antaa kuivuu, laittaa uudestaan lakkaa, antaa kuivuu ja niin edelleen. Huomaa, että on hetki siitä, kun on viimeksi sitonut perhoja, mutta ei tää nyt mitään ihan parasta mallia ole. Tossa huomaa tää kohta tossa, niin meni vähän liikaa ehkä tuohon koukulle tätä lakkaa. Se on sitten ikävä, että siinä vaiheessa kun siimaa yrittää sen laittaa, niin sitten ei välttämättä saa ja sitten joutuu sitten vähän skrabailemaan tota lakkaa sit pois. Älä tee näin.